Mun mielestä unelmat on jotain sellaista, mitä sulla pitää koko ajan olla. Ehkä jotkut unelmat on ollut semmosia, että niiden saavuttamiseen on paljon pidempi aika kuin mitä kun on unelmoinut, niin ajatellut, että no kyllähän tää nyt niinku tässä ajassa menee, mutta ne on tehty saavutettaviksi. Ne valaa muuhun uskoa ja niissä on ihan järjetön määrä energiaa piilotettuna. Et mitä vahvemmin sä tunnet rakkautta ja onnea ja iloa jotain sun unelmia kohtaan ja etit ympärillesi ihmisiä, varsinkin semmoisia vanhempia tekijöitä, jotka on jo toteuttanut ne unelmat, mitkä on myös sun unelmia. Ne unelmat ajaa kyllä sua eteenpäin, kunhan muistat käyttää välillä hetken aikaa siihen, että mietit itse, että mitä sä oikein haluat, mistä mä oikeasti unelmoin. Tavoitteen saavutus on niinku unelmien täyttymys. Sitten kun mä saavutan, niin mä elän unelmaa. Kun unelmansa sanoo ääneen, niin siitä tulee vähän enemmän totta. Ja sen jälkeen sitä pitää lähteä tavoittelemaan. Päässyt itse unelmiin, niin seuraamalla niitä, jotka on toteuttanut jo unelmansa. Mä oon miettinyt, mitkä ne työkalut on niihin unelmiin. Mahdollisimman paljon vaan niin fiilistellyt, että kun se päivä tulee, mutta mä en tiedä, onko se vuoden vai 20 vuoden päästä, kun se päivä tulee, niin mä oon ansainnut sen, koska mä oon tehnyt työtä sen eteen.